Missä olit vaihdossa? Mä olin Ecuadorissa. Minkä takia kannattaa lähteä just Ecuadorin vaihtoon sun mielestä? No ensinnäkin Lattarit on ihan superjännä paikka, tosi erilainen ja hieno. Mutta mun mielestä just Ecuador, koska siellä on niin kuin monimuotoinen luonto ja se kulttuuri on jotenkin niin erilaista ja mä luulen, että kans eroaa muista lattarimaista ja siellä on upeita paikkoja, niin kuin Amazonin sademetsä ja Galapagossaaret, mihin YFU muuten myös tekee matkoja. Ja se on jotain niin erilaista ja siitä ei moni tiedä, niin jotain niin kuin ihan uutta. Niin suosittelen hyppäämään seikkailuun. Haluatko kertoa vähän lattarimaiden turvallisuudesta? Joo, eli mä olin itse Ecuadorissa ja siellä turvallisuustaso on totta kai alhaisempi kuin meillä täällä Suomessa ja Euroopassa yleisesti, mutta mun mielestä lattareita ei tarvitse pelätä. Se on tosi hieno kokemus ja kaikkeen tottuu. Ja tärkeintä on vaan kuunnella omaa host-perhettä siitä, missä ja milloin voi liikkua, että pysyy turvassa. Ja paikalliset kavereilta sai myös tosi hyviä neuvoja, että kyllä mulla niinku tuli sit itselläkin sellainen niinku aika turvallinen olo, että vaikka se onkin niinku luettu vaaralliseksi maksi.